Kyllä siis sosiaalityöntekijöiden suita on oikeastaan niin kuin tukittu aina. Sosiaalityöntekijät ei myöskään mun mielestä ole itse ollut hirveän hanakoita vaatimaan sitä tilaa. Mä silloin joskus, silloin kun mä olin sosiaalityöntekijä, niin mä monta kertaa mietinkin sitä, että mikä siinä on. Mutta nyt yksi tapa, just kun mä otin esille nämä niin kuin jatkuvat organisaatiouudistukset, niin yksi tapa sulkea ne suut on se, että ihmisiä uhataan sillä, että jos ne ottaa kantaa ja sanoo, että tämä on lainvastaista. Nyt tapahtuu kauhean paljon just tällaisia niin kuin lainvastaisia toimia siinä mielessä, että annetaan vaan liian vähän kaikki sosiaalitoimet, oli se sitten niin kuin puhutaan me toimeentulotuesta tai lastensuojelusta tai vanhustenhuollosta, niin joka puolella kaikki on ikään kuin aliresurssoituja. Sehän on ne on kunnat, jotka maksaa, mutta kunnat tekee sellaista, että ne aliresurssoi ja sitten sosiaalityöntekijät, niiden pomot ja kaikki muut, niin ei ne voi niitä budjetteja ylittää. Ja jos nyt sitten sosiaalityöntekijät lähtee siitä aliresurssoinnista tai siitä puhumaan, että nyt joudutaan tekemään laittomia päätöksiä, joudutaan toimeentulotuesta nyrsimään 20% tai 50% tai 60%, että tämä ei ole nyt kuitenkaan sitten ihmisoikeuksien mukaista, että näin ei ihmiset niin kuin elä, niin seuraava organisaatiouudistus kun tulee, niin nämä saakin sit huomata, jos ne on vaikka jonkunlaisessa esimiesasemassa, että niille ei löydy enää sitä paikkaa. Ja tällaista on itse asiassa, niin tämä on se kaikkein tavallisin tapa. Ei sanota suoraan, että sä et saa sanoa tästä, vaan annetaan ymmärtää, että jos sä sanot nyt siitä, niin sittenpähän näet. Mulle esimerkiksi tässä niin kuin opettajan roolissa on tapahtunut sitä aika paljon, että mä oon sanonut opiskelijoille, jotka on siis olleet mukana tässä erikoistumiskoulutuksesta ja aikaisemmassa ammatillisessa lisensiaatin työssä, että sano, että kirjoita tästä tai sano tästä, että ei tulisi mieleenkään, että tämä on niin kuin jotenkin päivänselvä. Enkä mä nyt sano, että sosiaalityöntekijät on ollenkaan ainoat. Mutta sitten on tietysti niin kuin niitä muita tapoja on se, että vähätellään ja sanotaan, että kyllä meillä on kuitenkin mahdollisuudet, että me voidaan tehdä näin, että ei tämä pidä paikkaansa, että tämä olisi esimerkiksi niin kuin laitonta tai että aliresurssointia. Ja jos katsoo sosiaalityöntekijöitä, että kuinka paljon ne on valmiit tekemään töitä, minkälaisia määriä asiakkaita ne hoitaa ja niin poispäin, niin kyllähän sen siitäkin oikeastaan niin kuin näkee, että miten vähän he on tavallaan, niin kuin, miten vähän heillä on mahdollisuuksia puhua niiden asiakkaiden ja omasta puolestansa. Itseähän he myöskin niin kuin siinä riistää, kun he tekee niin valtavan paljon duunia. Että se on niin kuin sitten tavallaan niin kuin yksi syy. Mutta niin kuin mä sanoin, niin ehkä suurin syy on sitten kuitenkin se, että ihmiset vaan jättää käyttämättään ne asiakkaita puoltavat puheenvuorot ihan yksinkertaisesti sen tähden, että ne on niin kuin läkähtyä sen työtaakan alle, että ei ne enää niin kuin jaksa ryhtyä miettimään, että missä olisi se paikka, missä he vois tästä niin lähteä miettimään ja ottaa yhteyttä. Sitten, mä oon ollut itse vähän aikaa myöskin kunnallispolitiikassa mukana. Ja ei silloin mun mielestäni niin ei muhun ottanut sen kummemmin niin kuin sosiaalityöntekijät yhteyttä kuin kansalaisetkaan. Ei tavallaan niin kuin ainakaan Helsingissä tunnu olevan tapana niin yrittää vaikuttaa sen, niin kuin tavallaan sen kunnallispolitiikan kautta.